Big brain time. Sitten se on ihan käytettävää. Jep, siitä on lähtenyt se mätäisyys. Se on tuoretta sen jälkeen. Mut sitä ei voi monta kertaa pestä. Se kuluu niinku... Oh, edessä. Kaks. Osuttu yksi jäi, yksi jäi, yksi jäi. Taempi vai edempi? Edempi. Onks taempi tos autolta tai jotain? Niin se oli noin kuusilla. Kuusien tasolla. Tuun tähän vähän ottaa suojaa päin. Miten nää otin tohon autolle? Joo, se on tuo ampu kuusilla. Ampu mut ykkösen, jossain siellä kuusis joo. Vittua, ykkösen. Mosi. Niin oli jo. Oli sillä jotain armari, kun se ei jäänyt se toka ajamaan mua pelkästään. Mä nadetin se. No hyvä, hyvä. No sit se on hyvä tapa. Tarkoitat varmaan moistins. Ei oo sitä tarkoita. Käyn kattoo, jos mä saisin vielä yhden. Sitten ois taski tehty. Tuo pelaaja. Jep, taski tehty. Moist. Mulla on vielä yksi pelaaja. Tänne sanoo. Tuo runkkari. Ja se huutaa. Oh. Ah, jepa. Tapoin senkin. Vielä yksi. Tapoin treidattiin. Vittu. 2v3, mä tapoin kaikki. Saleva, jää if. Joo, kaikki ampuu näköjään päähän. Who the fuck is that guy? Se oli 4 jengi tossa. Hehehehe.